Heitetään tohon tämmönen. Ja ops. Nyt on niin pimeätä, että alkaa ahistamaan. Mikä tää hämähäkin setti on? Siitä saa stringiä. Nyt on XL stringit. Tai stringi. Ai ai ai. Hitto näitä mun juttuja. Tähän on itse asiassa, mä aloin kelaa, että tämähän on niinku itse asiassa ilmasta puutakin. Voisikohan mulla kirvestä? Ei ole minulla kirveksiä. En voi ottaa kirveksiä käsiin. Ai nyt mä hakkaan tätä tolppaa. No otetaan tolpatkin mukaan. Ilmaisia nekin. Ups. Otetaan nämä kaikki mukaan tästä. Kaikki mukaan. Hei, nythän mä saan tästä sitä puuta, niin mä voin tehdä itselleni vaikka niitä kivihakkuja ja tai itse asiassa aluksi mä teen kyllä sen crafting tablein ja tai mikä workbench onkaan. Ja sen jälkeen mä teen niitä kivihakkuja ja sit mun ei tarvi enää tuhlata mun rautahakkua kiveen ja kaikki on tyytyväisiä. Kaikki. Niin, kaikki. Sanotaan näin. Kaikki on tyytyväisiä. Kaikki voittaa. Suomalainen voittaa aina. Niin kuin se Veikkauksen mainoskin sanoo. Eikö se näin sano? Jo, käsittääkseni se sanoo näin. En tietenkään voi olla täysin satavarma, koska en ole erityisesti perehtynyt Veikkauksen mainoksiin, mutta onkohan nää jotain uusia juttuja, että täällä niin kun on jotain tällaisia mitä nää on? Tyyli jotain hylättyjä, jotain mitä nää on? Siis tommosia mitä kuiluja nää nyt on? Tämmösiä ihme mineshaft, mikä se on? Toi niin kun no, hylätty semmonen kaivos. Tai jotain. Tää on pakko olla joku tän uuden version juttu, koska mä en oo ikinä nähnyt tai kuullut tällaisista. Siis, tän on... Mitä helvettiä? Täällä kuuluu lisää vettä. Hops. Jahas. Onneksi en ollut siinä alla. Nyt mä kuulen luurankoja. Skeletons. Aha. Snadisti ahistaa jo. Ne on melko läheltä kuuluu nimittäin. Hyi vittu. Siellä on hämähäkkejäkin. Missä ne on? Vittu mä vihaan hämähäkkejä. Ne on nimittäin ihan tossa jossain. Ei vittu. Nyt jännittää pikkusen. Hyi hitto. Mä vihaan ääntä. Pitäisköhän mun pelata ilman ääniä? Kuulokkeet pois päästä ja tolle. Ei, hitto. Mulla on muuten nälkä ilmeisesti. Okei! Tää syöminen tapahtuu tolle ihan animaation kanssa. Tuolla on jossain ihan sikana hämähäkkejä. Kuuluu niinku ihan joka puolelta toi ääni. Mulle se kuuluu tuolla vasemmalta. Hyi, perkele, mikä? Mitä? Mä oon ihan myrkyttynyt. Mitä? Mitä mä? Hei, toi mun expabaari liikkuu. Se tuli yhdestä reiästä. Mitä helvettiä? Eiks ne yleensä vaadi hämähäkit, että ne niinku nois
kaksi. Mene pois. Missä se on? Missä se on? Missä se on? Missä se on? Nyt tänne näin, niin saat vittu isän miakasta suuhus. Isän miakan saat suuhus. Tänne näin. Mihin sä meni? Tänne näin. Tänne näin. Tuu. Anna tulla. Ei vittu, eihän mä tonne voi mennä. Noni, tänne näin. Siinä sä olit. Tänne näin sieltä nyt. Siinä se taas vilahti. Tuolla meni. Ui! Ei hitto, mä kuolen ihan just. Eihän mä saa tota helppia nyt hirveetä vauhtia takaisin. Mä pistän ton nyt peittoon ja... Mitä ihmettä? Mä oon ihan... Mitä ihme hämähäkkejä noi tollaset on, jotka tulee niinku tommoista yhdestä väliköstä? Mä tarviin jotain oikeesti niinku rankkaa aseistusta tänne. Mun täytyy merkitä tää paikka hyvin. Ja mennä kotiin. Tänne. Mä käyn kyllä kotona nyt. Täällä kuuluu lisää jotain luola-ääniä. Mikähän toi on? Tuolla on niinku tommonen joku hämähäkkiluola. Ai ai vitsi, jos mun naapurit kuulis mitä mä höpötän täällä. Tuolla on tommonen joku hämähäkkiluola. joo. Ui! Melkein kuolin, perkele. Mä keräilen... Tosta nää pois. Nyt mä oon ihan jumis. Ei ikinä pitäis muuten niinku... kaivaa suoraan ylöspäin. Ei vittu, täällä on taas ilta. Hei niin joo, mä voin sprintata koti. Missä on koti? On ihan eri kysymys. Jos mä juoksen miekka kädessä, otan yksisilmäisen miekkani. Mitä? Yksisilmäinen miekka. Yksisilmäisen rosvoni käteen, eli miekkani. Ja juoksen nyt kotiin. Ui, siellä näkyy valoa. Valoa tunnelin päässä. Oi. Ihanaa nähdä koti. Hoi. Hups, keikkaa. Niin, te voitte kyllä nyt tosiaan... Mun täytyy pitää mielessä toi paikka. Mä unohdin merkitä sen kunnolla, mutta... Mä muistan, että se oli suoraan tonne päin. Ja Mun täytyy kyllä valaista tää nyt vielä entistäkin paremmin tää paikka. Tää peli vaan muuttuu pelottavammaksi. Päivityksellä. Mikä tän toi on? Mikä toi on? Tuommoinen joku iso musta mies. Ai. Iso musta mies. Jolla on violetit silmät. Kattokaa ne. Mikähän sillä on? Mikä sillä on kädessä? Sillä on blokki kädessä. Hei! Missä kuuluu zombi? Missä on zombi? Ei, nyt mä menen kyllä kotiin nukkumaan. Pitäisköhän mun tehdä katto tälle mun paikalleni? Kattokaa, siellä se vaan menee. Mikä ihmeen blokki sillä on? Miksi sillä on hiekkaa kädessä?
En tiedä. No mutta mä teen nyt niin, että mä voisin ottaa täältä hiekkaa, rakentaa semmoisen hienon lasikaton tälle mun paikalleni. Laitetaan nää tänne ja jos mä suljen tän nyt väliaikaisesti ihan näin. Tyhmät lampaat, menkää helvettiin. Mene pois! Oho. Se juoksi karkuun. Kuoli. Noin. Jos mä nyt teen niin, että mä suljen tän paikan ja menen nukkumaan ihan suosiolla. Mä pelottaa, että ne hyökkää joku zombi. Siellä on creeperi. Mutta ei sentään hyökännyt kukaan kämpillä. Mutta on ihmeessäni. Ai niin, mä unohdin nyt tehdä niitä kivihakkuja. Mihinkään se musta mies katos? Erikoista. Mutta joo. Näin niin kuin alkutunnelmilta, mitä mä nyt sanoisin. Hei muuten, mun healthit on palautunut jo. Hei, mitä? Mikä toi oli? Mikä se oli? Joku semmonen kupla. Mikä ihmeen kupla se oli? Onks mulla jouskaria ollenkaan? Mä en muista yhtään, mitä kaikkea tavaraa mulla on ollut tässä. Ei ainakaan täällä ole jouskaria. Eikä täälläkään, mutta mulla kyllä nuolia on. Paljon mulla... Ei, mulla on 2 stringiä, mä tarvittisin yhden vielä. Vitsi! Ois pitänyt ehkä jäädä tappeleen niiden hämähäkkien kanssa. Nyt testataan meidän sprinttitaitoja. Ei! Vitsi! Ai ai. No. Ei sentään kuoltu. Jos tästä jotain positiivista pitää löytää. Ai ai ai. Mä oon sen verran neuroottinen, että mä kyllä täytän tän kolon. Mikähän se oikeesti se musta tyyppi oli? Kertokaa mulle siellä kommenteissa. Onko se pahis? Todennäköisesti, koska se oli pelottavan näköinen. Onko se pahis ja mitä se tekee? Tai oikeastaan kertokaa vaan mulle, että onko se pahis, koska mä haluan selvittää itse, että mitä se tekee ja noin pois päin, mutta joka tapauksessa mä nyt hakkaan nää puut tästä pois, koska ne on niin rumia. Mä olisin voinut kyllä hakea sen kirveen tässä välissä, mutta kyllä nää tästä nyt suhteellisen sutjakkaan menee näinkin. Tää on oikeastaan niinku antoisinta Minecraftia. Creeperi räjähtää ja sun puufarmi on 1000 puolukan päreinä ja noin pois päin. Täytyy edelleenkin yrittää vältellä hieman sitä kiroilua tässä näin. Tämä on lapsiystävällinen peli ja pelailuvideosarja. Niin kuin kaikki mun muutkin videot tietenkin. Kaukana siitä siis. Mutta tehdään nyt niin, että mä vaikka tosta istutan tuohon uuden puun ja tuohon myös pistetään puu ja tuohon myös ja laittaa niiden väliin tuommoinen tortsi. Tässä on muuten 6. Se on muuten komeen näköinen. Tässä on kans komea 6. Laittaa sinnekin lisää puita. Mä voisin istuttaa tähän puun itse asiassa. Ei kun puu, se menee siihen. Mä otan nämä pois tästä kokonaan. Näin. Ei seinää. Kun se tikapuu siitä. Rappun. Ei sitä voi rappuseksi
Haha. Tikapuut siis. Tää keksiä näille jotain käyttää myöhemmin. Saisikohan tohon jotain porttia? Onkohan tässä... En mä tiedä. Kai tässä nyt... kokeilla. Voiko tehdä näin? No ei tietenkään, kun siitä tulee crafting table. Ai ai, tälleen tulee ovi. Mutta jos mä... Okei, nyt ruvetaan soveltaa. Jos mä tekisin niin, että mä laitan tällaiset. Sitten jos mä laitan vaikka tikut tänne. Eihän tässä ole mitään järkeä, mitä mä yritän. Ja näin ja... Näin, ei. Okei, jos se on aita. Ei. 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 Ei, ei. Ei ainakaan näin. Kokeillaan vielä näin. ei tuu mitään. Mikähän se oli se? Oliko se... Joku suosittelee, että pankaa shift. Ahaa. Tälleen saa nopsaa näitä tolle stäkättyä. Okei. Tässä on ihan mielenkiintoisia juttuja kyllä. Ja ne saa täältäkin nopsaan tälleen pois. Tuon mä kyllä otan itse asiassa tänne takaisin. Ja tää menee tänne. Tuo menee tuonne. Tämä menee myös tänne. Nämä kaikki menevät tänne. Vielä kun ne järjestyis mun mieleni mukaan tänne. Niin. Eli toivoisin, että Notch kehittäisi tähän semmosen, että tää osaisi niinku lukea ajatuksia tai peliä. Tolleen, niin se olisi kiva juttu. Laitetaan nämä tänne. Onkohan mulla täällä nyt paljon lasia? Mulla on aika paljon lasia. Tehdään tähän semmonen kivan näköinen katto. No ei, just näin ei pitänyt tehdä. Ja laitetaan silleen, että noin nurkat saa olla tolleen kivasti valaistuja tommosella torchilla. Tää ei muuten kauhean mielenkiintoinen jakso varmaan. Tai toi jakso alkuosa saattoi olla, siinä saattoi olla jotain hauskaakin, kun mä menin itkeen sinne. Mikähän se nyt oli? Semmonen joku hylätty kaivossa vissiin oli. Niinku siinä oli ensin se semmonen, missä oli nää raiteet. Ja sitten siellä oli niitä hämiksiä. Hämähäkki miehiä. Ei nyt miehiä, mutta no voi helvetti. Rikon sen ihan vaan sen takia, että se vituttaa. Olokoot. Sitten laitetaan tohon semmonen yksi kerros päälle. Miksi mä tänne tulin? Miksi mulla on villaa? Ei kun niin, mä tapoin ne kaksi lammasta, jotka yritti tuhota mun farmiani. Hei, kertokaa, saaks tässä tehtyä muuten semmosia portteja jotenkin? Että valaiskaa minua. Tietämätöntä ja sietämätöntä. Tää on tosta nyt aluksi näin, ja itse asiassa mä otan täältä... ei paskaa. Jos mä nyt... Otan ton vie tosta ja heitetään sekin tuonne. No, ei. Kun näin. Sitä ei saa shiftillä nopeasti tonne. Sitten mä teen näin. Mä käytän tommosena kiipeilykohtana. Ja putoilen typerä näköisesti kaikkialle. Tosta mulla muuten puuttuu kulma. Tosta myös puuttui kulma, kyllä. Ajattelin sittenkin oikein. En olekaan niin tyhmä kuin luulin. Voi vittu! Himputti piti sanomani siis. Nyt
olen nero ja käytin tuota tollasta kikkaa. Eli tähän menee vielä vähän lisää. No, ei haittaa. Ja tota... laitetaan näin. Sitten mä saan täytettyä varmaan tän täältä sisäpuolelta loppuun saakka. That's what he said. Niin sanotusti. Mitäköhän kaikkea mun pitäisi tehdä? Se voi sitten ehdotella mulle, että mitä mä teen. Mä voisin heittää semmoisen ajatuksen ilmoille, että mä voisin koettaa tutkia sitä yhtä paikkaa tuolla, tai sitten mä voisin lähteä ihan eri suuntaan katsoa, mitä siellä on. Tai sitten, jos jotain jäi häiritsee joskus silloin, kun mä aiemmin pelasin joku, mitä mä jätin tekemättä, niin voitte ehdottaa myös sellaista, että jos mä tekisin jotain, mikä multa on aiemmin jäänyt tekemättä. No, mä voin laittaa tohonkin ton palasen nyt paikoilleen. Mulla ei taida ihan riittää itse asiassa kaikki tää hiekka. Mä en oo ihan varma. Mun matematiikan taidot ei oo ihan sieltä parhaasta päästä, mutta ainakin tähän nyt nää kolme palaa saadaan. Laittaa nyt sitä tahtia, kun sitä tulee. Oi, että kun on kaunista. Anteeksi ihan hirveesti. Ihan tosi rumaa käytöstä tommonen. Niin. Okei. Laitetaan nämä palaset paikoille. Laitetaan tohon tommonen kulmaan vaikka nätisti. Tieltä tullaan vielä näin. Saadaan noin kulmiin sentään palaset. Ja sitten voidaan laittaa semmonen vaikka placeholder palaset sinne paikoille myös. Joo, niin lähinnä oikeastaan mä voisin alkaa pikkuhiljaa tiivistää silleen niinku loppua kohden, että te voitte heittää ehdotuksia, että mitä mä teen ensi kerralla, joka toivottavasti tulee olemaan suhteellisen pian. Hei, mähän heitän, itse asiassa mä otan nää pois ja laitetaan, tai no antaa noiden päristä siellä, purista perselle normaalisti, niin kuin siinä laulussakin sanotaan. Ja tämä laitan säilö tonne noin. Ja laitetaan tänne nyt vaikka sitten, no ei siihen. Laitetaan tähän nyt vaikka ihan näin niinku maata, maa-ainesta. Ja sanotaan, että tää oli tässä tällä kertaa ja ensi kerralla mä niinku teen mitä te haluatte käytännössä. Että mä pyrin pitämään tän nyt tän Minecraftin semmosena, että te saatte päättää mitä mä teen ja näin päin pois. Mutta tää nyt oli vähän tämmönen niinku NS back to school -jakso, että että mä lähinnä ilmoitan, että mä pystyn jatkamaan tätä. Jee! Yeah, tosi kiva juttu, hei. Mutta mä en oikein tiedä, että onks mulla nyt sen kummempaa sanottavaa tähän asiaan, että mä olen X ja tää oli Minecraft ja ensi kerralla tehdään mitä kansa sanoo, eli te päätätte mitä mä teen. Ja tää oli Minecraft, mä taisin just äsken sanoa sen, mutta joka tapauksessa ensi kertaan mä olin X ja hän on lammas. Se on morjesta, moi. Kertokaa mulle, mikä se musta tyyppi oli, mitä mä teen ensi kerralla ja onko tässä jotain
mielenkiintoisia uudistuksia tässä uudessa versiossa. Se on kiitti, kuittia, guittia. Nähdään taas sen ensi kerralla Minecraftin parissa tai jonkun muun pelin. Taas sen. Mutta joka tapauksessa se on moro moro. Mä toistan tätä ihan sikana.